sinäkin. Ismo Laitala. Cool. Se voittaa kaikki muut. Saa vanukkaasta. Kaakeleita. Ja se vie pienen mennessään. Ossi. Taneli. Ossi. Taneli. Mailalla on villit. Putket. Kokoliha pihvi. Vanukas. Päivän tekee paremmaksi. Uusi Ismo Laitala. Vanukas. Parasta maidosta. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ja hauskat täplät. Dr. Ötkeriltä. Löydät sen Turvekylvystä. Tää on tehty isoäidin reseptin mukaan. Ja mene sinä aikas kuluksi vaikka hinkkaamaan noita lehtihyllyjä. Haluaisit, että mä tuun mukaan? Ehkäpä. No, siinä tapauksessa. Ismo, lopeta! No se oli vasta ensimmäinen. Ole hyvä ja poistu. En ikinä. Mitä helkkaria? Ja